Hyvää huomenta kaikille. Mä oon Aittasalo Minna täällä erikoistutkijana UKK-instituutissa ja nyt sitten esittelen teille nämä työikäisten eli 18-64-vuotiaiden liikkumisen suositukset. Meillä on tässä aika niukka tämä aika, eli mennään heti suoraan asiaan. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että mistä nämä suositukset on peräisin. Kaikki oikeastaan tämä meidän aikaisempi liikuntapiirakkakin ja nämä muut suositukset perustuu tällaiseen yhdysvaltalaiseen näytönastekatsaukseen, joka on viimeksi tehty 2008 ja liikuntapiirakka silloinen perustui tähän 2008 näytönastekatsaukseen. Ja nyt sitten tämä on päivitetty tämä näytönastekatsaus. Ja nyt nämä päivitetyt suositukset sitten meilläkin perustuu tähän päivitettyyn näytönastekatsaukseen. Nämä löytyy nämä suositukset tuollaiselta sivulta kuin health.gov ihan kaikkinensa. Ja jos sieltä sitten klikkaatte, sieltä aukeaa nämä erilaiset elintapa-asiat ja muut, niin tuosta physical activity kohdasta, kun painatte, niin pääsette suoraan sitten sinne suosituksiin. Sen jälkeen siitä aukeaa, mä esittelen tämän nyt teille sen takia, että tämä tietenkin on tosi lyhyt tämä mun esitys näistä suosituksista. Jos haluatte tarkempaa tietoa, niin täältä sitä löytyy ihan yllin kyllin. Eli tuossa on nyt vihreällä toi Current Guidelines, joka koskee nyt näitä päivitettyjä suosituksia. Huomaatte, että tuolla alempana vasemmalla on myös Previous Guidelines, joka on se 2008, eli niitä ei ole poistettu sieltä. Te näette kyllä ne sieltä. Mutta tässä Scientific Reportissa, joka tuossa on punaisella ympyröity, niin se kattaa nyt nämä tuoreimmat suositukset. Ja sitten siitä, kun mennään vielä eteenpäin, eli täältä nyt näkee, mitä kaikkea se näytönastekatsaus pitää sisällään. Eli tuossa alkuun on kaikenlaista esittelyä käsitteistä ja sitten vuosien 2008 ja 2018 suositusten tieteellisen pohjan tarkastelua. Ja sitten sitä metodologiaa, että millä tavalla tämä näytönastekatsaus on tehty. Mutta sitten näette, että tuossa F-osassa, Part F, niin siinä on se varsinainen näytönastekatsaus. Ja näette, että se kattaa aika paljon. Siellä on istumista, siellä on aivoterveyttä, syöpää, sydän- ja verisuoni- ja aineenvaihdunta-osioa. Ja sitten on lapset ja nuoret. Raskausaika ja synnytyksen jälkeinen aika ja sitten on ikäihmiset ja erilaisia kroonisia sairauksia koskeva osio. Ja sitten on vielä tuossa viimeisenä osio, joka koskee näyttöä siitä, että millä tavalla tätä liikkumista kannattaa sitten edistää. Eli tämmöiseen perustuu tämä meidän suositus. Ja aika monessa maassa myöskin nämä liikkumisen suositukset. Mennään siihen, että minkälainen tämä suositus oli. Eli se perustui aikaisemmin, tämä aikaisempi suositus, eli se perustui näytönastekatsaukseen vuodelta 2008. Ja meillä sitten siitä tuotettiin tämä liikuntapiirakka 2009, joka varmaan monelle onkin tuttu. Eli tämän näköinen oli se aikaisempi suositus. Ja tässä oli sen kääntöpuoli, eli tämä on se visuaalinen ilmentymä siitä aikaisemmasta suosituksesta. Ja mä oon tuossa korostanut nyt keltaisella näitä asioita, jotka siinä suosituksessa, siinä aikaisemmassa oli niitä keskeisiä. Eli vähintään 10 minuutin reipas kestävyystyyppinen liikkuminen. Sitä piti kertyä viikossa yhteensä ainakin se 2 tuntia 30 minuuttia.
tai sitten vaihtoehtoisesti toi tunti 15 minuuttia vähän rasittavampaa hölkkäjuoksutyyppistä liikkumista tai sitä vastaavaa liikkumista. Ja sitten oli lihaskunto ja liikehallintaosio 2 kertaa viikossa. Ja sitten tuossa on noita tarkennuksia, mitä se kestävyysliikunta tarkoittaa ja mitä sitten lihaskunto ja liikehallintaa kohentava liikunta voisi olla. Jo tässä suosituksessa, tässä esitteessä tehtiin vähän eroa siihen, mitä tarkoitetaan liikkumisella ja mitä tarkoitetaan liikunnalla. Eli liikkumisesta puhuttiin tuossa reippaan liikkumisen, kestävyystyyppisen liikkumisen kohdalla ja liikunnasta sitten tuossa rasittavammassa. Ja se, jo silloin niin kuin tavallaan vedettiin linjaa siihen, että tuo liikunta on semmoista tavoitteellisempaa liikuntaa ja sitten liikkuminen on kaikenlaista, mitä päivän mittaan kertyy. No sitten 2018, eli 10 vuotta myöhemmin, tämä näytönastekatsaus päivitettiin, niin kuin tuossa alussa olikin puhetta. Ja sen perusteella nyt sitten on myös päivitetty tämä meidän UKK-instituutin suositus viime vuonna. Ja nyt sitten katsotaan, mitä siinä suosituksessa tapahtui siihen aikaisempaan verrattuna. Eli se muuttui nyt muodoltaan tämmöiseksi kartiomuotoiseksi ja toi yläosa käytännössä pysyy lähes ennallaan. Eli toi äskeinen liikuntapiirakka niin oikeastaan on sama kuin toi yläosa tuolla, mutta käydään kohta läpi, siinä jotakin muutoksia kyllä tapahtui. Mutta sitten tämä alaosa, joka tässä kartiossa, niin tuli tavallaan lisää nyt sitten tähän suositukseen virallisesti osittain tai sen takia, että tutkimusnäyttöä tämmöisestä muunkinlaisesta liikkumisesta ja sen terveyshyödyistä oli kertynyt taas tässä 10 vuoden aikana enemmän. Eli ne ansaitsi sen paikkansa myös tässä suosituksessa. Ja nyt jos, en tiedä onko kaikilla sitä suositusesitettä, mutta sehän löytyy, toi kartiosuositus, päivitetty suositusesite löytyy meidän nettisivuilta. Siinä kansisivulla tosiaan näkyy tämä kartio-osio. Ja sitten tavallaan, jos on se painettu versio, niin silloin tulee aukeaa niin kuin sisäaukeama, jonka vasemmalla puolella on lähdetään liikkeelle tästä, mitä tuli lisää. Eli arki tarjoaa monia mahdollisuuksia liikkumiseen. Tämä kevyt liikuskelu, taukoja paikallaan oloon ja sitten tämä uni. Ja mä oon nyt tuohon tätä harmaata laatikkoa, joka tuossa vieressä nyt on, niin sitä ei ole tässä esitelehtisessä, vaan mä oon tuohon nyt laittanut perusteita, että minkä takia lyhyesti, koska niitä perusteita löytyy nyt siitä yhdysvaltalaissuosituksesta oikein kunnolla, jos haluaa perehtyä tarkemmin näihin perusteisiin. Mutta tässä on tosiaan perusteet, minkä takia nyt nämä tuli uutena tähän suositukseen mukaan. Eli nyt tässä uudessa suosituksessa keskeistä on se liikkumisen kokonaismäärä, ei niinkään se liikkumisen kesto, useus tai sitten teho. Se on, sen takia tämä kevyt liikkuminen, liikuskelu mahdollisimman usein on tässä nyt sitten lisänä tässä suosituksessa. Sitten taukoja paikallaanolo on aina kun voi. Eli mitä enemmän paikallaanoloa, sitä suurempi terveysriski. Ja paikallaanolon tauottaminen vähentää näitä terveysriskejä. Ja tästä oli tullut nyt sitten lisää tutkimusnäyttöä. Ja sen takia tämä osa on tässä uudessa suosituksessa. Palauttavaa unta riittävästi.
Tämä ei suoraan sisälly tähän yhdysvaltalaiseen suositukseen, mutta siellä on osio, joka koskee liikkumisen vaikutusta aivoterveyteen, ja uni on yksi aivoterveyden osa. Ja lisäksi on osa tätä vuorokausijatkumoa, ja tietysti vaikuttaa siihen, että millä tavalla meillä on mahdollisuus liikkua. Eli toisaalta liikkuminen lyhentää nukahtamisaikaa ja parantaa unen laatua, ja toisaalta kun me ollaan nukuttu tarpeeksi, niin se mahdollistaa meillä myöskin tämän liikkumisen. Eli tässä on tämmöinen kaksipuolinen win-win-juttu. Sen aukeaman oikealla puolella on nyt sitten tämä jo aiemminkin aika lailla, tai tämä liikuntapiirakassakin jo ollut osa, eli tämä reipas liikkuminen, rasittava liikkuminen ja sitten lihaskunto ja liikehallinta. Ja tässä oikeastaan se keskeisin muutos, mikä siihen aikaisempaan suositukseen tuli, on se, että keston ei enää tarvitse olla 10 minuuttia kerrallaan, koska tärkeintä on se liikkumisen kokonaismäärä. Eli riittää, että sen vähimmäissuosituksen määrän liikkumista kerryttää myös lyhyemmistä kuin 10 minuutin pätkistä. Ja kannattaa muistaa, että niin kuin siinä aikaisemmassakin suosituksessa, niin myös tässä päivitetyssä, niin nämä on vähimmäismääriä. Eli vähintään tämän verran liikkumista on terveyden kannalta hyväksi. Eli sen takia tuossa lukee tuo ainakin kaikissa kohdissa. Eli periaate tässä kartiossa näkyy tässä kuviossa, että tällä kartiolla on pyritty niin kuin ilmaisemaan sitä, että mitä enemmän ja useammin ja mitä vähemmän ja harvemmin. Eli lähdetään liikkeelle tavallaan tuolta, se pohja on se uni ja sitten tämmöinen kaikenlainen liikkuminen, paikallaanolon tauottaminen, liikuskelu ja sitten edetään sinne kartion kärkipäähän. Siellä esitteen takasivulla on sitten tämmöisiä huomioita siitä, että mitä tämä liikkuminen hyödyttää. Eli tässä on koitettu tuoda esille näitä välittömiä hyötyjä ja sitten, jos se on säännöllistä se liikkuminen, niin minkälaisia pitkäaikaisia hyötyjä siitä sitten seuraa. Ja sitten tämä tavallaan tämmöinen slogan-tyyppinen, joka tuolla on sekä tässä takasivun lopussa että sitten etusivullakin osittain, niin koittaa tuoda esille sitä, että tämä liikkuminen on toteutettavaa ja siihen pystyy kaikki. Että voi valita sen oman tavan liikkua ja sitten, että se myös toteutuisi joka päivä, eli olisi säännöllistä. Koska vain sillä säännöllisyydellä saadaan aikaan näitä terveyshyötyjä. Vielä sitten näytän siinä näytönastekatsauksessa osassa Integrating the Evidence, siellä on semmoinen otsikko, niin siellä näkyy eri ikäryhmille tämmöinen taulukko, jossa on näytetty konkreettisesti, että minkälaisia uusia terveyshyötyjä nyt tämän 10 vuoden aikana on todettu tutkimustiedon perusteella. Eli tässä näkyy mihin ne hyödyt on ja sitten täällä, että mitä ne hyödyt on. Ja nämä, jotka on tummennetulla painettua tekstiä, niin ne on näitä uusia hyötylöydöksiä sen uudemman tutkimustiedon perusteella. Ja nämä ei-tummennetut on sitten niitä, jotka on ollut jo silloin 2008 näytönastekatsauksen perusteella löydettyjä hyötyjä.
Ja tässä on sitten vielä toinen taulukko, nämä vain esimerkiksi teille, ja tästä oikeastaan konkretisoituu se, että tässä on henkilöt, joilla on joku sairaus jo olemassa, ja täällä on niitä sairauksia, ja täällä on nyt näitä uusia löydöksiä, mitä liikkuminen, minkälaisia terveyshyötyjä liikkuminen tuo, ja näette, että nämä kaikki on tummennetulla tekstillä, eli paljon on tapahtunut tässä sen edellisen suosituksen jälkeen näiden terveyshyötyjen löytämisessä.